No niin, täältä vaan metsäpolun varresta löytyi tämmönen aarre. Tästä tarina kertoo, että tämä on joskus 90-luvulla ehkä hylätty tänne. Katsotaanpas täältä puolelta, mitä täältä näkyy. Siellä on moottori, on vielä tallessa. Lamput on hajonnut. Puskuri. Hyvät hajut on kiinnostaa. Täällä on sisusta aika entinen, eipä sammalia lehet on vallanneet tämän ja ratinsuojuskin on häipynyt ja koelaasta ei saa mitään selveä ja takapenkit ei ole enää paikalla. Sinne on pullo säretty sisälle. Mennäänpäs katsomaan täältä toiselta puolelta. Katsotaan tuolta takkaa. Olisiko tämä piti olla joku Toyota. Toyota. Niin, olisiko tämä joku... Jokin äkkipäätellen tämä olisi ehkä joku korona. Sopiiko tähän aikaan? Niin, Toyota korona. Katsotaan, onko täällä... Ei ole merkkejä sammalle alla enää. Lasit on ilmeisesti takalasia, sivulasia ja etulasi jäänyt jo matkan varrelle, vai liekö ollut tässä silloin aikanaan mukana? Niin, vaan olisiko ne hajotettu sinne sisälle, niin, kuin niin tapana on. Se voi olla. Käy sinänsä kyllä varsin harmillinen tapa. Siinä autojen dumppailu tänne mehtään muutenkin. No, joku on tällä joskus aikanaan ajellut hyvinkin paljon, mutta... 2 kilometriä siirretty kummasta. Niin. Ja nyt sen viimeinen lepopaikka on täällä kuuste... Kuusen juurella. Kuusen juurella ihan... Kirjaimellisesti. Kyllä, ihan kirjaimellisesti. Joo, mutta kaikenlaista löytyy aina täältä metästä, että... Mutta ei muuta. Seuraavalle kerralle.